Keskiympyrä on saapunut Savon sydämeen Kuopioon. Ja nyt kaikki kuopiolaiset ajattelevat, että älkää tehkö sitä, mutta me tehdään se! Kalakukko! Tämän viikon Keskiympyrä Tour tutustuu Kuopioon, kuopiolaisiin ja Kuopion palloseuraan. Kallaveden rannalla, syvällä Savon sydämessä sijaitseva Kuopio on reilun 100 000 asukkaan kaupunki. Kuopiolaisiin ihmisiin liitetään yleensä lupsakkuus, ja tätä ei todellakaan voi olla huomaamatta, kun kaupungilla liikkuu. Kuopion toria pidetään Kuopion ja ehkä jopa koko maailman keskipisteenä. Torilta löytyy myös tätä kuuluisaa savolaista herkkua, kalakukkoa, jota meidän oli totta kai pakko päästä maistamaan. Kuopio on yksi Suomen perinteikkäimmistä jalkapallokaupungeista. Vuonna 1982 pääsarjassa pelasi samanaikaisesti peräti 3 kuopiolaisseuraa. Tänä päivänä kuopiolaisen jalkapalloilun lippulaivana toimii vuonna 1923 perustettu Kuopion palloseura. Kausi 2014 käynnistyi kuopiolaisten osalta surkeasti, jonka seurauksena päävalmentaja Esa Pekonen jätti tehtävänsä. Tilalle astui Marko Rajamäki, jonka komennossa KuPSin kurssi kääntyi ja joukkue nousi mukaan taistelemaan europaikoista. Tässä jaksossa tapaamme KuPSin maalivahdin Tomi Maanojan sekä joukkueen kapteenin Miikka Ilon. Nykypäivänä jalkapallossa on harvinaista, että sama pelaaja pysyy seurassa pitkään, varsinkin jos pelaaja ei ole seuran kasvatti. Miikka Ilo on kuitenkin tähän poikkeus. Hän on KuPSin kapteeni ja pelaa Kuopiossa jo 7 kautta. Vuonna 2008 FC Interistä Kuopion palloseuraan siirtynyt Miikka Ilo on kotonaan sekä laidalla että hyökkäjänä. Tapasimme Miikka Ilon ravintola Puijon tornissa. Niin, sulla on nyt 7. kausi menossa täällä. Varmaan ihan voisin kuvitella, että olet viihtynyt täällä. No joo, en mä tähän muuten olisi. Kyllä mä olisin siis lähtenyt jonnekin muualle, joko jonkun muun homon perässä tai jalkapallon perässä, jos sen mä olisi viihtynyt. Mutta olen viihtynyt tosi hyvin ja sitten kun on tullut mukaan niin kuin perhettä ja noin, niin perhe on viihtynyt tosi hyvin. Ja tästä on niin kuin tullut meidän yhteinen koti on täällä ja se on niin kuin oikeastaan sillä selvä. 7 kautta tai 7 vuotta on jalkapallossa aika pitkä aika ja varsinkin tuntuu, että se on Suomen futiksessa vielä pidempi aika. Miten seura on muuttunut 7 vuodessa? No, seura on muuttunut aika paljonkin. Silloin alkuun, kun mä tulin, niin oli selvästikin niin kun budjetti oli tosi pieni. Kaikki niin kun lähtien niin kun pelaajien kämpistä, missä pelaajat asuu, kaikki lounasjutut, kaikki oli niin kun tosi paljon niin kun pienemmällä liekillä, mitä se on niin kun tänä päivänä niin kun KuPSissa. Et varmaan niin kun se on se ehkä suurin ero, jos miettii, että selvästi nykyään panostetaan tosi paljon enemmän niin kuin mitä silloin, kun mä tulin. Että siitä on muuttunut kyllä tosi paljon. KuPSi on pelannut hyvin nyt Marko Rajamäen aikana, kun Rapa tänne tuli. Millainen coachi Rapa on? Se on tosi vaativa niin kuin treeneissä. Sitten kun tehdään, niin pitää niin kuin tehdä tosi hyvällä asenteella. Ja ennen kaikkea niin kuin huolella, että sä oot oikeasti läsnä siellä treeneissä, että et sä oot siellä vaan niin kuin neppailees, vaan että sun pitää keskittyä siihen, mitä sä teet. Mun mielestä se on niin kuin Rapan vaativuus on niin kuin, tai vaativa on niin kuin, ja se tason, semmoisen suoritustason pitää olla tosi korkealla koko ajan. Siinä se on niin kuin mun mielestä tosi hyvä. No, nyt ollaan täällä Puijon tornissa ja taustalla näkyy Kuopion kaupunki. Osaatko kuvailla, että minkälainen kaupunki tämä Kuopio oikein on? Onko tämä jalkapallokaupunki? On ehdottomasti on jalkapallokaupunki. Mä en ole pelkästään sillä, että katsoo noita Veikkausliigaa katsoja keskiarvoa, niin mä luulen, että me ollaan aika hyvässä. Niin kun, toki meilläkin voisi olla enemmän ja niin kun tasaisesti se on noussut nyt totta kai hyvien esitysten myötä, mutta mä luulen, että me ollaan silti kärkikolmikos, nelikos. Katsoja keskiarvoisen. En tiedä, mutta mulla on ainakin semmoinen fiilis, ja paljon niin kuin ihmiset puhuu niin kuin vanha väsynyt sanonta, mutta kyllä ne vaan torilla niitä niin kuin fudista puhuu. Mä luulen, että me ollaan niin kuin
ehkä vähän saatu kiinni sitä, että toki jääkiekko on niin kuin, no ehkä se on se Suomen ykköslaji, mutta mä luulen, että täällä se akaksi pikkuhiljaa vähän jopa kääntyy. Että, eikä nyt sillä emme kilpailla niiden kanssa, vaan niin kuin Kuopiossa, niin kääntää kaikki seurat koita niin kuin vähän toisiaan jeesaa noissa hommissa ja näin. Että ei ole mikään kilpailutilanne sillä, mutta on ehdottomasti jalkapallon kaupunki. Mites nuo ihmiset, niin jos pelit menee huonosti, niin tuleeko ne sanomaan suoraan päin naamaa, että nyt menee päin persettä, että koittakaapa nyt vähän tsempata? Joo, kyllä ne varmasti tulee sanoa ja vaikka nykyään mä sen jo ymmärränkin. Alkuun mä en ehkä tajunnut sitä niiden niinku tyyliä sanoa sitä, että voi olla, että ne on vähän sellaisia kieroja nämä ihmiset. Et alkuun mä luulin, että ne voi aina kehua, mutta ehkä ne, kyllä ne ihan rajusti sanoikin. Et kyllä täällä niinku niin hyvässä kuin huonossa. Et kyllä se sit, niinku, ihmisillä on paljon mielipiteitä ja niinku, kyllä se sitä kuulee. Et kyllä sen tietää kaupungillakin, että onko sen pelit mennyt hyvin vai huonosti. Et siinä mielessä ihmiset niinku, näkee, että ne on kiinnostuneet ja ne niinku, tykkää jutella niistä asioista. Kuopion palloseura pelaa kotiottelussa täällä Savon Sanomat-areenalla. Nyt on aika tarkastella sitä lähemmin. Laitetaanko kaikilla mausteilla? Kyllä. Kuopion keskuskenttä, eli sponsori nimeltään Savon Sanomat-areena, sijaitsee Haapaniemen kaupungin osassa vajaan kilometrin päässä Kuopion torista. Keskuskenttä avattiin vuonna 1939. Stadionille asennettiin tekonurmi vuonna 2003 ja uusi 2700 kuppi-istuinpaikkaa sisältävä pääkatsomo valmistui vuonna 2005. Muun muassa Suomen entisellä pääministerillä Paavo Lipposella on oma nimikko tuolinsa katsomossa. Kokonaisuudessaan stadionilla on 4000 katsojapaikkaa. Kentän tapahtumia on myös mahdollista seurata kahviosta, joka sijaitsee aivan kentän laidalla. Keskiympyrä. Tommi. No? Ajatteletko samaa kuin minä? Tommi vastaa Ville. Game on, baby! Sinisessä peliasussa Tommi Helminen. Ja punaisessa peliasussa Ville Makkonen. Minä murskaan sinut. Katsotaan, miten murskaat. Et saa kiinni. Kikka niin, että mäntit lannistuu. Ja ohi meni. Nopeus ja älykkyys on valttia. Maltti on valttia. Olen sinua aina askeleen edellä. Älä jauha paskaa. Katso tätä tykkiä. Supernopeus. Fiu, fiu. Miten tämä on mahdollista? Senkin huijari! Kaikki on sallittu, jos tuomari ei näe! Woohoo! Ei suutu! Jätkö ihan tosissaan? Bitch, come on! Oi ei, en voi Villen voimille mitään!
peli onkin jo lisäajalla. Voi voi voi. No. No. Värikkään uran pelannut maalivahti Tomi Maanoja on nyt täällä Kuopiossa ja Kuopion palloseurassa. Tapaamme Maanojan takana näkyvässä ravintola Vanhasatamassa. Ruotsissa vuonna 2009 vakavan loukkaantumisen kärsinyt Tomi Maanoja tekee paluuta huipulle. Espoosta kotoisin oleva veskari siirtyy Kuopion palloseuraan vietettyään yhden kauden Rovaniemellä. Mitä se vuosi napapiirillä antoi sulle? Se oli kuitenkin aika erilainen kuin asu Tukholmassa tai pääkaupunkiseudulla. Joo, no Norja oli, Sandefjord oli suhteellisen samankokoinen kaupunki kuin Rovaniemi. Mulla oli tällainen pehmeä lasku, mutta en mä tiedä. Lapsiperheellisenä ei sitä oikeastaan huomaa. Et meidän aika kuitenkin kentän ulkopuolella on joko lasten kanssa himassa leikkien tai sitten leikkipuistossa leikkien. Niin tai sitten saa käydä ostoskeskuksessa syöttämässä muutaman jäätelön lapsille, ehkä isillekin. Mutta muuten sitten meillä oli muutama muu perheellinen, kenen kanssa tuli vietty aika paljon aikaa. Sitten kun Bingo-talossa asui, niin sitten meillä oli sellainen hyvä kommuuni. Muun muassa Boris Kokko, joka on mun vanhemman tyttären kummisetä, niin sattui asua toisen puolen käytävään, niin hän ainakin tiesi, mistä hakee käydä kinoamaan sitä karkkia. Boris sitä oli sitä valmis aina antamaan. Niin, sitten viime kaudella, et jatkanut Rovaniemen, sit puhuttiin taas niin kun lehdissä, että siirtyykö Maanoja takaisin ulkomaille. Puhuttiin jopa klubista, puhuttiin jossain vaiheessa, että klubi etsii uutta ykkösmaalivahtia. Sitten sä päädyitkin tänne Savoon. Ei no, futismaailma on aina, täytyy muistaa, että se on aina mielenkiintoista se, mitä tuolla niin kuin lehdissä ja netissä puhutaan. Se on kuitenkin vähän pikkasen aina eri juttu kuin se, mitä sitten tapahtuu oikeasti. Aina on spekulointi, aina on vähän saattaa olla jutustelu, mutta se, että mikä on sitten sitä, että hei, me halutaan sut. Et kaikki niin kuin vaatii aina vähän jägää onnistumista ja että molemmat puolet haluavat. Niin, no siis kyllä mä voisin edelleen suunnata muuttaa ulkomaille. Siellä on käyty nyt pari otteeseen, että niin kuin mä tiedän mitä se tarkoittaa, mutta ei se tapahdu itsestään. Että jonkun pitää aluksi etsiä maalivahtia ja haluta maalivahtia ja sitten sen jälkeen mun pitää olla tarpeeksi hyvä ja sitten ruvetaan miettimään, että miten seurat pääsee. Siinä on monta juttua, mitkä vaikuttaa. Harvoin puhutaan siitä, että kun jalkapalloilija vaihtaa seuraa ja menee uudelle paikkakunnalle ja sitten kysellään, niin kuin, että no, miten päädyit tänne ja mitkä oli ne syyt, niin se aika helposti sivuutetaan se perhe. Joo. Niin, ja säkin oot sanonut, että Kuopiossa niin kuin tarjottiin hyvä paketti niin kuin koko perheelle, niin mitä se tarkoittaa käytännössä? Mulla esimerkiksi täällä Kuopiossa tarkoittaa tarhapaikat lapsille ja paremmalle puoliskolle töitä ja niin kuin, et onko se sitten seura vai sattuuko muuten vaan natsaamaan. Mutta mulle esimerkiksi asuu täti 40 metriä tuossa, missä mä asun. Mun isotäti, jonka hyöty ja apu lastenhoidossa on ihan valtava. Ja lapselliselle perheelle se on, niin kuin, se on tosi iso merkitys. Sitä meillä ei ollut niin kuin mies muistiin, että se oli ilman muuta yksi painava tekijä, mikä helpottaa meidän arkea niin paljon. Että perhe painaa päätöksessä ihan niin kuin, se on se ratkaiseva tekijä kuitenkin loppupeleissä. Onko se kokemus
siitä kaupungista, mihin lähtee, niin erilainen silloin, kun sä lähdet yksin, silloin, kun sä lähdet perheen kanssa? Varmasti on. Varmasti on. Se, että jos perheellisenä miettii, että no niin, missä sun leikkipaikat, missä on se iso marketti, missä sä teet ne sun keskitetyt ostokset ja viilaat ne plussapisteet tai bonukset tai mitkä onkaan, niin silloin mietitään enemmän niitä. Ja sitten taas, jos on ilman lapsia, niin silloin varmasti löydetään ne kaikki paikkakunnan kahvilat alta aikayksikön. Ja sillä tavalla tulee kaupunki erilaan tutuksi. Totta kai siinä on kaksi eri puolta aina olemassa. Et mä olin viimekin vuonna muutaman kerran varmaan joku viikon verran yksin, kun perhe oli lomailemassa muualla. Niin, sitten mä menin muiden bingolaisten kanssa sitten kahvihausit ja kaikki paikat tuli, että sit voi hyvä lomalla tunnolla taas jatkaa kavereiden dissausta ja perheen kanssa leikkimistä. Mut sitä se on. Onko Kuopio sun mielestä jalkapallokaupunki? Ilman muuta. Täällä on niinku tosi, totta kai 80-luvun alun tällainen perinne, kun täällä oli 3 liigaseuraa. No itse en ollut syntynyt, enkä välttämättä ollut niin tietoinenkaan, mutta se, että mä oon saanut kuulla siitä nyt tämän ensimmäisen puolen vuoden aikana, mitä täällä on ollut, niin kyllä mun mielestä jo pelkästään se kertoo, että täällä on tosi paljon sitä orastavaa futiskulttuuria. Se vaan vaatii sen, että me tehtäisiin hommamme siellä kentällä ja saataisiin vähän jotain pikku helyä sinne kaappiin tai nostella jopa jotain pystejä joskus. Niin kyllä mä luulen, että siinä vaiheessa on aika hyvä meininki. Mitäs kuopiolaiset ihmiset? No se mikä tässä on huvittavaa, että kai musta on joku pieni savolainen, kun jos et säkään ole huomannut, mähän en ole ikinä äänessä. Vähän nämä savolaiset ihmiset, nekin haluaa antaa mielipidettä vähän niin kuin mihin vaan, että vaikka ei asia heille kuuluisikaan, niin he silti haluavat sanoa, että kyllä mä oon aika usein aina jonkun kylähulun kanssa saanut jonkinnäköistä juttua aikaiseksi. Todella mukavaa ja tosi helppo ollut tulla tänne. Keskiympyrän taival täällä Kuopiossa päättyy Rauhalahden leirintäalueen kauniisiin maisemiin. Kuopio oli meille hellä. Ehdottomasti. Ja KuPSissa puhaltaa uudet tuulet Marko Rajamäen alaisuudessaan. Ja hyvin näyttää toimivan peli. Katsotaan, kuinka kauan lento kestää. Oliko meillä vielä muuta? Oli. Ai niin joo. Totta kai. Kalakukko! Tervetuloa Rovaniemelle. Keskiympyrätuurin viimeisessä jaksossa suuntaamme napapiirille ja tutustumme Rovaniemen palloseuraan. Jos vähän puhuttiin jo noista ikävistä asioista, mitkä tässä on Ropsia viime vuosina leimannut. Ja pakko kuitenkin kysyä se, että kun koko ikäsi olet ropsilainen ollut, niin kuinka raskaita asioita noi oli silloin, kun noita alkoi tulemaan julkia? Kyllä se niin alkoi tuntua jo, että tämä voi olla sitten, kun itse ollut vielä sitten, niin itse vähän niin katsomassa sitä hommaa ja nähnyt sitä tuohon. Sitä on varmaan ollut niin sokia, että sitä ei osannut ajatellakaan sellaista asiaa, että semmoisia asioita voi joku tehdä ja tapahtuu. Niin siis mun Peppu. Muista katsoa. Hehehehe.